Varmaan voidaan alkaa aloittelemaan ja voidaan käynnistää nauhoituskin tässä. Joo, näkyy olevankin jo päällä. Joo, hyvää syksyistä huomenta kaikille ja tervetuloa Snowman CT 2020 seminaarisarjan neljänteen ja tällä kertaa nyt viimeiseen osaan, jossa meillä nyt sitten tänään aiheena on Snowman CT ja siitä erityisen mielenkiintoinen ja keskeinen aihepiiri, eli tämä terveysongelmat ja kontaktien syyt, joka on ollut yksi näitä ensimmäisiä kansallisesti Suomessa eteenpäin vietäviä aihepiirejä. Ja meillä on tänään niin tosiaankin nyt sitten tässä seminaarissa niin aikaa tuonne 12.30 asti. Ja tätä käydään aika monipuolisesti tänään tätä aihepiiriä läpi. Ja nyt on tosiaan kyseessä viimeinen osa tästä tämän syksyn seminaarisarjasta. Meillä tänään just tuossa oli puhe, että 281 ilmoittautunutta on paikalla. Ja hyvin on ollut noissakin aiemmissa osissa tässä yleisajankohtaisseminaarissa. Toteutusseminaarissa, joka englanniksi pidettiin sitten tässä tällä viikolla ollessa patologian löydösluokitusosiossa ja sitten tosiaan tänäänkin ihan mukavasti ihmisiä paikalla. Mun nimi on tosiaan Juha Mykkänen, tuun tuolta THL:stä ja on siellä nyt sitten johtavana asiantuntijana näiden tietoarkkitehtuurin ja yhteentoimivuuden sekä standardien aihepiirissä. Ja sitten on ollut myös näissä SNOMED-aiheissa mukana. Tosiaan yksi semmoinen asia, missä olen mukana, on tämä SNOMED International, ja siellä on tämä Suomen yleiskokousedustaja. Nyt sitten Suomi liittyi tuossa 18 lopussa, ja viime vuonna päästiin sopivasti mukaan, kun SNOMED International oli viimeistelemässä tulevien vuosien strategiaansa. Ja tämän aihepiirin ympärillähän tapahtuu todella paljon, niin tässä SNOMED on siitä mielenkiintoinen organisaatio, että heillä on ihan toisin kuin monissa muissa tämmöisissä standardointiin liittyvissä järjestöissä ihan omaa ja palkattua työvoimaa ja selkeä johtamisrakenne, mutta sitten tietysti nojaudutaan hyvin paljon vapaaehtoisiin siinä varsinaisessa sisällön kehittämisessä. Ja nyt niin kuin tulevien vuosien kehittämisessä tosiaan on kolme tämmöistä pääpainopistealuetta siellä kansainvälisellä puolella, eli on nämä tuotteet ja palvelut. Sitten on se, että miten edistetään käyttöönottoa ja toteutustyötä. Ja sitten on vielä tämmöinen innovaatio-osuus. Ja nämä kaikki on oikeastaan aika relevantteja meille myös täällä Suomessa. Ihan tämä, että miten kehitetään tuo evolution-osa tuolla, millä tavoin niin kuin uusia sisältöjä tuodaan. Suomessahan ollaan vasta hyvin alkutaipaleilla, että on saatu käännettyä ja edistetty kansallisesti muutamia ensimmäisiä käyttökohteita, mutta pystytään silleen käyttämään aika paljon muuhunkin sitten näitä sisältöjä. Ja ohjataan tosiaan myös sitten aktiivisesti sitä, että mihin suuntaan tuo kansainvälinen kehitys menee. Hyvin mielenkiintoinen on tämä Terminology Integrator-aihepiiri SNOMEDilla. Eli SNOMED pyrkii olemaan muitakin koodistoja, terminologioita, luokituksia integroiva termistö. Ja sehän tarkoittaa sitä, että nämä vastaavuudet, esimerkiksi niin kuin tulossa olevaa ICD-11, mikä sieltä WHO:lta tulee, ja moniin muihin, esimerkiksi nyt sitten suoraan uudet kansainväliset hoitotyön terminologiat tulee suoraan osaksi SNOMEDia. LOINC, uudet sisällöt tulee suoraan osaksi SNOMEDia ja monissa muissakin tällaisissa keskeisissä kansainvälisissä luokituksissa ja termistöissä SNOMED pyrkii toimimaan tämmöisenä integraattorina, jonka kautta pystytään sitten yhdistämään, jonka kautta pystytään luomaan ne vastaavuudet sitten näihin muihinkin. Ja sitten tosiaan vielä täällä product service puolella on tavoitteita täällä kansainvälisellä puolella tuohon value proposition puolelle, jossa korostetaan sen tyyppisiä asioita, että pitää pystyä näyttämään se arvo, mitä niin kuin näiden yhteisten terminologioiden ja termistöjen käytöstä tulee. Eli millä tavoin esimerkiksi hoitotulokset, vertailtavuudet ja myös niin kuin hallinnolliseen puoleen liittyvät asiat niin pystytään tuomaan osaksi tätä kokonaisuutta. Tuossa meidän seminaarin kakkososassa niin kannattaa palata siihen materiaaliin, jos ette olleet mukana, niin näkyy hyvin, että siellä oli esimerkiksi Nature-lehdessä
hyvin ajankohtainen artikkeli julkaistu tuolta Englannin puolelta siitä, että millä tavoin niin kuin muutaman, olikohan 18 miljoonan henkilön tämmöisistä lääkärikäyntien pohjalta oli pystytty aika tehokkaasti Snomedin tietämysrakenteiden kautta löytämään COVID-19 riskiryhmät ja sitten tekemään siitä hyvinkin laadukas niin tutkimus siitä, että ketkä on suurimmassa riskissä niin COVID-epidemian aikana. Ja just tällainen niin kuin arvon luonti on yksi aika keskeinen osa täällä tätä Snomedin omaa strategiaakin. Tuolla käyttöönottojen puolella tietysti pyritään sitä helppokäyttöisyyttä helpottamaan, koska on kyseessä on hyvin laaja kokonaisuus kuitenkin, että miten entistä helpommin pystytään hyödyntämään sitten sitä termistöpohjaa ja myös niitä suhteita, mitä tässä Snomed-järjestelmässä on. Ja ihan myös tuottamaan semmoisia käytännön työkaluja sitten siihen, että miten esimerkiksi osaksi tulevia järjestelmiä asioita saadaan. Ja lisäksi on sitten vielä paljon tietysti uutta tutkimusta Emerging Technologies, missä sitten pyritään esimerkiksi tekoälyaiheita kartoittamaan. Snomed International on partneroitunut useiden tällaisten hyvinkin aktiivista tutkimusta tällä puolella tekevien hankkeiden ja organisaatioiden kanssa sillä tavoin, että miten tosiaan se tietämyspohja ja termistöpohja, mitä Snomedin kautta on olemassa, niin miten sitä pystytään sitten myös esimerkiksi tekoälyratkaisujen koneellisen päättelyn ja tietojen automaattisen käsittelyn tason nostamiseksi edelleen viemään eteenpäin. Eli tosi paljon isoja tapahtuu, ja eri maissa tietysti aika eri tavoin myös painotetaan. Suomihan on vielä melko lailla niin kuin alkumatkalla tässä, mutta me on kuitenkin päästy kansallisestikin liikkeelle, ja yksi niitä hyvinkin keskeisiä aihepiirejä tässä on tietysti just tämä terveysongelmat, kontaktien syyt, problem list, problem-oriented views järjestelmissä ja tämä kokonaisuus, mikä meillä tänään nyt sitten on käsittelyssä. Meillä tosiaan tämän päivän ohjelma niin alkaa silleen, että Esa-Matti Tolppanen kertoo vähän tästä meidän problem list-käsitteistöstä, joka nyt on tosiaan nimellä terveysongelmat ja kontaktien syyt myös siellä koodistopalvelun kautta saatavilla, mutta mitä kaikkea tähän nyt sitten liittyy. Meillä on puheenvuoro Peter Nyberiltä, joka on ollut tosiaan aivan tämän työn ytimessä tekemässä nyt sitten tätä käännös- ja indeksointityöaihetta ja nähdään vähän, että mitä siinä on saatu aikaiseksi ja missä mennään. Sitten meillä on tuossa 10.45 lyhyt tauko, voidaan siinä hakea kahvikuppitäydennyksiä tai muuten niin jalotella. Ja sitten tauon jälkeen meillä on Ilkka Kunnamo, kertoo sitten tosiaan vähän tätä problem-oriented view, eli vähän sitä, että millä tavoin pystytään tämmöisen käsitteistön kautta luomaan fiksuja näkymiä sitten sinne hyödyntämispuolelle. Ja sitten tuossa ennen keskusteluosiota meillä on vielä muutama sana seuraavista askeleista nyt sitten tähän aihepiiriin liittyvän jatkoprojektin ympärille ja sitten myös siitä, kun miten vähän paluuta ehkä tuohon, mitä meillä oli siinä avausosiossa, eli mitkä on muiltakin osin sitten tämmöisiä seuraavia askeleita ja näkymiä sitten tämän Snomed-seitteen hyödyntämisestä Suomessa. Mutta hyvin mielenkiintoinen ohjelma tosiaan nyt sitten tänään tulossa. Meillä on tuossa lopussa jonkun verran varattuna keskusteluaikaa, mutta voidaan myös, sikäli kun alustajat pystyvät tiivistämään omia, niin ottamaan tuossa eri osioiden lopussa mielellään myös jonkun verran keskustelua ja kysymyksiä. Kysymyksiä saa kirjoittaa myös sitten tuonne Teamsin chattiin, eli sinne saa ilman muuta laittaa, ja tässä tosiaan sallitaan tämmöinen taustaviestintäkin. Voidaan sitten tarvittaessa myös katsoa, että nouseeko sieltä niin kuin puhujille sellaisia, mitä ehditään sitten käsitellä joko noiden eri osioiden loppuosassa tai sitten tuossa lopun keskusteluosiossa. Ja tosiaan toivoisin osallistujilta, että pidätte niitä mikrofoneja suljettuna silloin, kun ette itse ole äänessä. Kysymyksiä saa toki sitten tuossa kysymysten kohdalla niin varsinkin esittää ihan ääneenkin. Mutta koitetaan pitää häiriöttömänä nyt sinällään nämä varsinaiset esittelyosuudet tässä. Eli toivoisin, että mikrofonit pysyy suljettuna silloin, kun ei itse olla äänessä. Kameraakin saa käyttää silloin, kun on äänessä, mutta muilta osin niin toivotaan, että säästetään nyt sitten osallistujien kaistoja. Täällä luultavasti on ihmisillä aika
vaihtelevia verkkoyhteyksiä nyt sitten, joilla osallistutaan, niin koitetaan pitää videot niin kuin useimmilta ainakin poissa. Puhujat tietysti voi jos niin onnistuu ja sopii, niin laittaa kameroita päälle. Tämän seminaarin materiaalit osittain jo löytyy verkosta, laitetaan kohta tuohon chattiinkin sitä osoitetta, missä nämä esitykset on, jos ei vielä jo näkynyt, ja nekin, mitä ei vielä sieltä löydy, niin mitä esitysmuodossa katsotaan, niin ne tulee sinne meidän seminaarien materiaalisivulle kyllä saataville. Mutta vielä kerran tosiaan tervetuloa nyt sitten tähän tilaisuuteen, ja esittäkää tosiaan sinne chattiin tai esitysten lopussa aktiivisesti kysymyksiä ja merkitkää niitä myös itsellenne ylös, että jos ei kaikkia ehditä käydä läpi, niin koitetaan sitten varmaan palata mahdollisuuksien mukaan vielä tapahtuman jälkeenkin niihin kysymyksiin. Mutta lähdetään meidän ohjelmassa eteenpäin ja mennään tosiaan, pyritään pitää suunnilleen tästä aikataulusta kiinni, nyt tuonne noin 10 asti, niin meillä on ensimmäisenä Esa-Matilta puheenvuoro, eli tästä problemillisesta käsitteistöstä ja sen soveltamisesta Suomessa. Mut lähdetään liikkeelle. Ole hyvä, Esa-Matti. Kiitokset, Juha. Aiheena, niin olen Esa-Matti Tolppanen, hyvää huomenta. Mulle video nyt päällä mutta asiat ovat kuitenkin kalvolla eikä videolla. Olen THL:ssä toiminut asiantuntijalääkärinä ja näiden osahankkeiden vetäjänä. Taustaa tästä ihan lyhyesti, kun sitä ei tässä ohjelmassa oikeastaan muuten tuu esille, niin kuin Juha sanoi, niin SNUMED-CT on 2018 lähtien ollut Suomessa tämä jäsenyys voimassa ja meillä käyttöoikeus. Ja me päätettiin semmoinen, tai THL päätti semmoisen lähestymistavan tähän koko SNUMEDin asiaan, että ei lähdetä suomentamaan tai paikallistamaan koko sitä 500 000 käsitettä ja niihin liittyviä termejä, vaan harjoitellaan tätä asiaa kahdella sovellusalueella. Ja toinen näistä niin kuin sovellusalueista nimettiin tämmöisen kuin SNUMED-CT potilaan ongelmalista. Ja aloite alun perin tuli kentältä ennen minun aikojani, mutta tämmöisiä projekteja tai hankkeita oli aloitteen tekijöiden taustalla. Oma olo HUSin terveyskylä, Apotti Oy ja Duodec. Ja lisäksi tähän patologiaan liittyen, joka on toinen sovellusalue, niin oli patologiyhdistys ja yksittäisiä patologian laboratorioita. Tämä aloite, jo piti sisällään tämän National Library of Medicinein ylläpitämä Core Problem List suomentamisen, ja siitä niin kuin syyllisiä on tänään myöhemmin puhujanakin. Ja SNUMED-CT potilaan ongelmalistassa siinä hankkeessa oli kaksi isompaa osa-aluetta. Tämä itse käännösprojekti ja siihen liittyvä tavallaan niin kuin SNUMED-CT opettelu konkretian kautta. Tästä Peter Nyberg puhuu myöhemmin seuraavaksi. Ja sitten toinen oli tämän suomalaisten käyttökohteiden suunnittelu. Ja mä puhun aika paljon, tai puhun nimenomaan tästä suomalaisten käyttökohteiden suunnittelusta. Mutta pikkusen tämmöistä niin kuin filosofiaa, historiaa ja voisiko sanoa filosofiaa ensin tästä ongelmalähtöinen kertomusrakenne, joka on tavallaan niin kuin tuttu asia terveydenhuollon ammattilaisille,
Ja se on tuttu asia tässä niin kuin vuosikymmenten matkan varrellakin, miten tämä ongelma pitäisi ottaa huomioon rakenteellisessa kirjaamisessa. Mutta pikkusen tämmöistä niin kuin pohdintaa sitä taustajuttua. Ja sitten mä käyn nopeasti, että miten näitä probabilistisia käsitejoukkoja on itse asiassa niin kuin kahden esimerkin valossa. Ja näytän pikkusen semmoista niin kuin tuosta viimeisestä versiosta ikään kuin tulosteita, joilla haluan niin kuin konkretisoida asiaa. Sitten sen jälkeen puhun tästä potilaan ongelmallisesta asiasta Suomessa. Ja sitten tämän hankkeen aikana kirkastunut käsitys siitä, että mitä ne potentiaaliset käyttökohteet voisi niin kuin konkreettisesti olla, joka on, Mikko Härkönenistä puhuu siitä, että miten tätä asiaa niin kuin työstetään eteenpäin. No, vähän tätä pohdintaa menen tämän, jotta pysyn aikataulussa, osan näistä kalvoista erittäin nopeasti läpi ja jätän niin kuin lukemisen varaan. Niin tämä niin kuin sinänsä, kun katsoo tätä niin kuin kertomusjärjestelmän historiaa, niin tämä Problem Oriented Medical Record on ollut niin kuin merkittävä niin kuin konsepti tai malli matkan varrella. Ja tämmöinen amerikkalainen lääkäri kuin Lawrence Weed pidetään yleensä tämän niin kuin tämmöisen nykyaikaisen kertomusrakenteen isänä. Ja nämä, sanoisiko Larry Weedin teesit tai tämä malli on oleellisesti ottaen tämmöisen nykyaikaisen kertomusjärjestelmän ytimessä. Ja se painotus on tämän ongelmakohtaisuudessa, että kun tämä koko juttu on tavallaan, että minkä takia me ollaan ammattilaisina olemassa, niin on näiden potilaan ongelmien ratkomiseen. Potilaan joku sellainen asia, joka hän ei itse selviä. Ja siihen tarvitaan asiantuntemusta ja resursseja. Ja teema tai teesitellä Larry Weedillä, että nämä kaikki pitäisi olla, se ajattelu pitäisi olla linkitettynä potilaan ongelmiin ja se dokumentointi pitää olla linkitettynä potilaan ongelmiin. Se on niin kuin ammattilaisen lääkärin ajattelun ytimessä. Ja kustakin ongelmasta täytyy dokumentoida se, niin kuin se prosessi. Ja edelleen nämä on tuttuja asioita niin kuin suomalaisessakin ympäristössä. Terminologia vaihtuu ja pikkusen tämä jaottelu vaihtuu, mutta asia pysyy samana. Ja mielenkiintoinen, täällä on ehkä paikallakin sellaisia henkilöitä, niin kuin muistaa vielä Sairaalaliiton ajoilta, niin tämä oli mikrobiologi, tämä Larry Weed. En koskaan ehtinyt kysyä tältä Paul Grönruusilta, joka oli myöskin mikrobiologi Tampereella. Mutta kun lukee niitä papereita Sairaalaliiton arkistosta, olen joskus käynyt katsomassa, niin hyvin samat asiat ja varmasti on niin kuin ehkä jopa henkilökohtaisella tasolla saanut vaikutteita tämän jatkuvan sairauskertomuksen tai jatkuvan kertomuksen. Hankkeita oli 70-80-luvulla useita, lähinnä tuon Sairaalaliiton puitteissa. Tämä on ollut kova kaveri, tämä Larry Weed, että harva saa niin kuin New York Timesin muistokirjoituksen, kun hän tuossa pari vuotta sitten kuoli. Se oli sen verran merkittävä henkilö. Sitten kun Kauko Hartikaisen avustuksella osittain keskustelua tästä, että miten tämä ongelmakäsite on niin kuin tässä vuosien varrella elänyt näissä suomalaisissa määrityksissä, niin sieltä löytyy ihan niin kuin mielenkiintoisia dokumentteja ja mielenkiintoisia kohteita ihan ongelman määrittelystä lähtien, joka on suhteellisen ajankohtainen edelleenkin.
tai hoitoprosessista, että millä tavalla se täytyy linkittyä ongelmakokonaisuuteen. Tai ongelmakohtaisen näkymä, niitä on parempiakin esimerkkejä, mutta tähän nyt tuli tämmöisen 2016 dokumentista otettua vaan tämmöinen snapshotti, että pyöritään niin kuin saman asian niin kuin ympärillä. Tässä tapauksessa, jonka palaan myöhemminkin, niin tämä terveysongelma kautta diagnoosi asia, se niin kuin, tulee myöskin esille tässä dokumentissa, painottuu tältä osin pitkälti näin niin kuin diagnoosin käsitteen ympärillä. Tai sitten joku dokumentti vuodelta 2018, että sama asia, jossa tämä vähitellen on vääntäytynyt tietojärjestelmän määrittelyynsä tähän niin kuin episodikäsitteeseen. Mutta taas niin kuin joka tapauksessa tiettyyn terveysongelmaan liittyvä kokonaisuus. En mene sen enempää noihin muuta kuin haluan niin kuin käydä pikkusen tarkemmin sitä läpi tätä mikä tämä niin kuin problem list tai potilaan terveysongelma käsite on niin kuin tarkemmin ottaen ja mikä sen suhde on niin kuin diagnoosiin. Tämä tuli tässä niin kuin haastateltiin käyttäjiä ja tietojärjestelmän toimittajia, niin tämä niin kuin ongelmatiikka ja rajankäynti tuntuu olevan semmoinen niin kuin vaikea kohta. Et sillä tavalla, kun me tässä niin kuin ryhmässä tämän hankkeen työryhmässä ymmärretään asian, niin tämä ongelma on eräällä tavalla yläkäsite, jonka alakäsitteitä on sitten oireita ja löydöksiä, toimintavajauksia. Diagnoosi on yksi niin kuin alakäsite. Ja diagnoosi käsitteenä niin kuin lääkärille tarkoittaa terveysongelman perussyytä. Se on koulutettu siihen, että potilaalle ilmaantuvien ongelmien perussyiden etsimiseen. Ja sitten niin kuin siihen perustuvaa ja näyttöön perustuvaa hoidon toteuttaminen tai suunnittelu. Ja tuollaisena niin kuin mutkia oikoina määrittelynä tähän tilanteeseen, niin tosiaan se on terveysongelman perussyy tai aiheuttaja, joka perustuu lääketieteelliseen tietoon. Ja, mutta se pointti on se, että se diagnoosi, se perussyy ohjaa hoidon suunnittelua ja toteutusta. Diagnoosi ei ole mikään sellainen, joka on sen prosessin alussa välttämättä tiedossa. Diagnoosi voi muuttua matkan varrella. Ja usein tässä niin kuin prosessin potilaan ongelman ratkomisprosessin alussa on tiedossa vain niin kuin alussa tuntemattoman perusongelman aiheuttamien oireet tai oireiden kuvaukset ja mahdollisesti jonkinlainen työdiagnoosi. Ja se diagnoosi on sitten perusta sille, että ja ihan tämmöinen niin kuin juridiikkaankin liittyvä asia, että jos tähän johtopäätökseen on päästy oikein tai väärin, tämä on perussyy, tämä on diagnoosi, niin sitten potilaiden hoito on mennyt siihen suuntaan, että sen jälkeen kun on tietty diagnoosi, niin aika pitkälle pitää noudattaa tai noudatetaan käypä hoitosuosituksia tai hoitokäytäntösuosituksia, paikallisia tai alueellisia. Ja sitten jos ollaan päädytty jonkin tiettyyn diagnoosiin, niin pitää olla perusteluja, että miksi poiketaan sitten sovitusta tavasta manageroida tämä ongelma. Lopullinen diagnoosi varmistuu usein seurannan kuluessa ja monessa taudissa on patologia kertoo ja joko hoidon aikana tai hoidon jälkeen.
tämä tapa toteuttaa tämmöinen ongelmallinen kertomusjärjestelmä. Tämä Larry Weed rakensi tietojärjestelmiäkin siellä Case Western yliopistossa, jossa tämä niin kuin kirjataan nämä tiedot alun perin ikään kuin ongelmittain. Ja se oli se alkuperäinen niin kuin, ideansa. Ja tietojärjestelmiäkin, joita rakennettiin sillä pohjalla. Toinen vaihtoehto on luoda dynaamisesti niin kuin käyttäen olemassa olevia tietoja, näkymiä, joka on ongelmapohjainen. Ja tästä voi käyttää, tai on käytetty nimitystä, että on niin kuin ongelmapohjainen, ongelmanlähtöinen näkymä, problem-oriented view. POV. Tästä puhuu myöhemmin Ilkka Kunnama. Ja yleinen konsensus maailmalla tuntuu olevan, että tämä ongelmakohtainen rakenteellinen kirjaaminen on aika vaikea toteuttaa. Se vaikuttaa niin paljon siihen, niin kuin lääkärin työskentelyyn ja sen ajattelutapaan ja ehkä niin kuin siihen realismiin kiireiden kanssa ja muuten, että se on aika vaikea toteuttaa muussa kuin aika rajatussa ympäristössä. Tämmöisiä niin kuin kliinisiä tietojärjestelmiä tai osastotietojärjestelmiä kyllä löytyy esimerkkejä Suomesta ja muualta, jossa tämän tyylinen kirjaaminen on mahdollista. Mutta yleisenä jonkun terveydenhuollon palveluja tarjoavan yksikön kertomusjärjestelmänä. Tämä on aika vaikea toteuttaa ja toteutukset on aika hallinnollisia. Ja tämä problem-oriented view taas tarkoittaa sitä, että näiden olemassa olevien tosiaan kontaktitietojen kontaktien aikana kirjoittujen tietojen perusteella ikään kuin suodatetaan näytölle ne tiedot, jotka ajatellaan, että ne liittyvät siinä käsillä olevaan asiaan. Näitä toteutuksia on tässä niin kuin paljon ja tämmöistä tuotekehitystä tämän hankkeen aikana, kun haastateltiin toimittajiakin, niin näitä löytyy Suomessakin. No, tämä tästä niin kuin pohdinnasta ja siinä on muitakin perusteluja, minkä takia niin kuin diagnoosi sopii monessa kohtaa ongelman määrittelyksi, mutta se ei ole täydellinen ratkaisu siihen asiaan. No sitten näitä esimerkkejä, niin Petri esitteli tämän Core Problem Listin, joka tässä tuli ikään kuin valittua, voisiko sanoa harjoittelun kohteeksi. Ja mä ohitan nämä kalvot aikapulankin takia. Ja täällä on perusteluja sille, että esimerkiksi nostan yhden asian vaan, että minkä takia siellä tähän Core Problem List -joukkoon kuuluu toimenpiteitä. Ja tämä herätti ihmetystä myöskin niin kuin tämän hankkeen aikana. Mutta se perustelu on se, että ei tämmöinen pragmaattinen, että kun sieltä ei löydy semmoisia käsitteitä, jotka kertoo jonkun toimenpiteiden jälkeistä tilaa. Että se on se syy, minkä takia kontrollikäynti tai whatever, niin sitten on otettu vain se, niin kuin sen toimenpiteen nimi, joka on tehty. Mutta se todellisuudessa tarkoittaa niin kuin jonkun tietyn toimenpiteen jälkeistä tilaa. Vastaavia esimerkkejä on muutakin. Että se tavallaan pitää niin kuin lukea, kun sitä katson sitä suomennettuakin problem listia, niin tämän ikään kuin kuvauksen
valossa. No sit mä, nyt kun tämä hanke taas pääsi, lähti liikkeelle lokakuun alussa, niin seuraavan vaiheen niin latasin tuon viimeisimmän version tietokantaan tästä koko sanomiseiden järjestelmästä ja myöskin tämän Core Problem Listin. Ja se on tietysti aina jännittävää, niin kun jos ajattelee, että tämä olisi ylläpidettävä kohde Suomessa jatkossakin, niin kun siinä nyt oli 6152 siinä Petrin suomentamassa käsitteistössä, niin tässä uusimmassa versiossa on poistettuja tai korvattuja käsitteitä verrattuna tähän meillä nyt suomennettuun versioon 139 kappaletta käsitteitä. Ja kokonaan uusia käsitteitä 123. Sitten on mielenkiintoinen yksityiskohta on, että tässä on myöskin käyttöfrekvenssi osallistujien organisaatiossa. 8 organisaatiota, USA-laisia organisaatioita ja Hongkongin Health Authority on nämä, jotka tähän osallistuu. Niin tässä on tämä nyt laskevassa järjestyksessä, tuossa on järjestysnumero, terveysongelmat, että minkälaisia terveysongelmia on kirjattu näissä 8 osallistuneessa organisaatiossa. Ja kun mä kävin läpi 101, niin nämä on erittäin helppo, niin kun, miten mä sanoisin, niin kun tunnistaa, että tämmöisiähän ne on ollut ne potilaat tuolla Kivelaiden terveysasemallakin. Ja tässä on tätä Petrin suomennosta myöskin. Tosin potilasterminä, niin ainakin mun potilaat, kohta 40 on suurentuneesta veren uraattipitoisuudesta johtuva tulehduksellinen sairaus, niin sehän on kihdin ikään kuin biologinen selitys. Mutta silti, että tämmöisiä ne potilaat kyllä todellakin on, ja kävin läpi 101 ja nykyisistä potilaista, jotka on vanhuksia yhdessä palvelutalossa, niin aivan 99% kattaa sen potilasvalikon. Sitten on muitakin, en käy tätä sen kummemmin läpi, tätä julkisesti saatavissa Kaiser Permanente Convergent Medical Terminology, heidän tietosanastostaan tehty otos, jossa on näitä niin terveysongelmina käytettyjä käsitteitä. Ja tämä ehkä pitää sillä tavalla ymmärtää, että semmoisena niin benchmarkina, tai tuosta Kaiser Permanentesta, joka ei tunne sitä, niin se on semmoinen ei-voittoa tuottava säätiöpohjainen, joka hoitaa sen verran potilaita, kun on suurin piirtein niin kuin koko Ruotsin maassa, joka on ollut vähän tämmöisenä niin kuin pyhiinvaelluskohteenakin pohjoismaista Euroopasta. Terveydenhuolto-organisaatiota pitää johtaa myöskin mukaan lukien nämä tietojärjestelmäasiat. Ja me on lahjoittanut oman tietosanastonsa julkiseen käyttöön. Niin se benchmark sillä tavalla, että se varmaankin on joku tuommoinen 23 000 käsitettä, jolla niin kuin oikeasti pärjäisi. Ainakin tämä niin kuin maailmanluokan organisaatio pärjää. Ja tietosanaston rakenne tulee tuossa kohta vilautan sitä. Tämä, että se on 23 000, vastaan myöskin sitä mielikuvaa, mikä on tullut tuon patologian hankkeessa. Se patologian hankkeessa niin kun hyvin nopeasti pääsi niistä patologian löydösluokitustiedoista, pääsi siihen tilanteeseen, että katsottuna niin kun näytevolyymista,
niin hyvin pienellä määrällä termejä pääsi 90% näytevolyymista. Mutta sitten se pitkä häntä on tosi pitkä. Ja se on ihan varmasti sama asia niin kuin tämän tämmöisen niin kuin terveysongelma kautta käynnin kontaktin syy luokituksessa. Se häntä on hirveän pitkä. Toi National Library of Medicine on aika kivasti dokumentoinut sen, että missä kohtaa he on pannut niin kuin sen poikki. Sen, että jättää sen hännän sitten tämän määrityksen ulkopuolella. Että päästään siihen vähän yli 6000. Ja sitten jos katselee, että mikä tämä on tämä niinku päällekkäisyys, onko mä näitä sen tässä näin. Varmasti vähän huonosti näkyy siellä ruudulla, mutta se on siinä jaetusmateriaalissa. Niin tässä tietosanastossa heillä on sisältönä tämmöinen. Ja tämä vastaava rakenne löytyy vaikkapa Epikistä. Että on aina se joukko niin kuin kliinikolle. Oli sitten hoitaja tai lääkäri termejä, jotka on niin kuin, tunnistettavissa. Niin myöskin, että siellä on riittävästi synonyymiä, että kirjoittaa niin tai näin, niin aina tulee tämä rivivalitus. Ja sitten on meidän tietosanastossaan näitä terveysongelmia varten, niin siellä on aina the patient friendly term, niin kuin tässä suomennoksessakin. Sitten on ICD-10 mäppää, mikä ICD-10 kuuluu ja mihinkä snomeniin kuuluu. Tämän tyylinen tietosanat löytyy aina näistä järjestelmien taustalla. Ja niin kuin sanottu, käyttäjä käyttää näitä termejä. Ja josta yksi niin se sisäisessä käytössä ammattilaisnäytössä on ikään kuin ensisijainen termi. Mutta on myöskin synonyymi, jolla voi saman rivin valita. Ja käyttäjälle näkymättömästi tulee valituksi tietty ICD-10, tulee valituksi tietty CT-termi. Ja tämä puoli on sitten tätä nyt meillä käytössä olevaa koreproblemallista juttu. Tyhjä. Tässä kohtaa tarkoittaa, että tästä Kaiser Permanenten listassa ei löydy suoraan koodivastaavuutta. Vaikkapa aikuisen terveystarkastus, niin nopealla katsomisella me löytänyt sitä ollenkaan. Se varmaan liittyy siihen, että Kaiser Permanentilla kaikki toimenpidetyyppiset jutut on kokonaan eri luokituksia. Diabetes ja ylipaino-asia löytyy vähän eri tavalla ilmaistuna. Ja samalla tavalla terveen lapsen käynti tai terveystarkastus, niin ei tässä Kaiser Permanentin tapauksessa kuulu tähän joukkoon. Ja lajittelujärjestys on taas tuo yleisyys. Näissä kahdeksassa laitoksessa, jotka osallistuu tähän Core Problem List ylläpitoon. On hyppään kokonaan yli. No sitten potilaan ongelmalista ja tämä ongelmalähtöinen potilaskertomus Suomessa. Ja nämä asiat on pääsääntöisesti otettu näistä keskusteluista ja haastatteluista tämän hankkeen aikana. Että ensimmäinen asia, joka täytyy ottaa tämmöisenä niin kuin positiivinen asia, jota käytännössäkin perusterveydenhuollossa toimiessa, niin olen huomannut, että tämä niin kuin erikoissairaanhoidossa, kun siellä hoidetaan niin kuin yhtä ongelmaa ja koko erikoisala tai klinikka hoitaa tietyn erikoisalan
ongelmia. Tämä niin kuin diagnoosin valikoima on kuitenkin niin kuin rajattu aina niin kuin ajatellen yhtä niin kuin yksikköä. Niin tämä ICD-10 kirjaukset ja käyttö on, se toimii hyvin kyllähän niin kuin käytännössä näistä niin kuin hoitoyhteenvedoista. Se on eri asia niin kuin tarkkuus tai se koodauksen tarkkuus, mutta se, niin kuin se peruslogiikka toimii hyvin. Ja sama koskee vaikkapa työterveyshuollon perusprosessia, että jos hoidetaan työikäisiä ihmisiä, ne ongelmat on pääasiassa joku akuutti ja tämä on yksi terveysongelma. Ainakin yhden kontaktin aikana. Ja se sillä tavalla niin kuin toimii. Sitten tässä perusterveydenhuolto, joka käytän tahallaan tämmöistä vähän puoli teknistä termiä tai toimialalle virasta termiä, joka orkestroi semmoista hoitotoimintaa, joka vanhan hankkeen perusteella, jossa oli niitäkin mukana, niin 5% potilaista käyttää kaikista palveluista reilusti yli 50% Helsingin kaupungilla. Se oli reilusti yli 50%, jolloin tämä porukka, joka on niin kuin potilaille itsensä kannalta hirmu tärkeä asia saada niin kuin apua ja tukea, mutta se on myöskin niin kuin ihan resurssien käytön kannalta ihan niin kuin ratkaisevaa. Jotka pääasiassa on iäkkäitä ihmisiä, niin nämä orkestroinnin työvälineet, että siitä saisi niin kuin käsityksen tilanteesta, on ihan ratkaisevan tärkeitä. Kun itse hoidan iäkkäitä monisairaita heidän omaistensa kanssa, niin se homma alkaa aina sillä tavalla, että yhdessä päätetään, niin vastaanoton aluksi, että mitkä on ne terveysongelmat, joita nyt käsitellään. Mutta sitten niin kun se, tästä niin kun moniongelma lähtökohdasta lähtee tarkastamaan kertomusjärjestelmiä. Niin mä otin tähän niin kuin tahallaan keisin. Eilen kun kävin läpi yhden potilaan asioita, niin otin samalla sitä snapshotteja. Ja tämä on musta niin kuin tyypillinen esimerkki, että mitä tarkoittaa, kun kertomus on sidottu, niin kun se rakenne on sidottu paikkaan, sen rekisterinpitäjään, aikaan ja dokumenttityyppiin. Sen sijaan, että edes karkealla tasolla olisi mahdollisuus suodattaa, että näitä ongelmia. Tämä esimerkki on kantapalvelusta, mutta mä haluan painottaa, että tämä ei mitenkään ole niin kuin kritiikki kantapalveluun. En ole sanonut sitäkään vähän selvää tästä potilasta ilman kantapalvelua. Tämä potilas oli 84-vuotias mies, jonka pääasialliset terveysongelmat on niin kuin tällä hetkellä sydämen vaivaa toiminta, joka on uusi ongelma. Tai ristihoitoinen sydämen hidaslyöntisyys. Kolmas on virtsarakon esiasteinen syöpä ja sitten muistisairaus. Ja kuten sydämen vajaatoiminnan suhteen, minulla on niin hoitavana lääkärinä ongelma, että miten ihmeessä mä löytäisin tiedon, että kun potilas ei tiennyt, ei edes hänen lääkäripoikansa tiennyt, että onko hänelle tehty sydämen ultraäänitutkimus Tampereella, jossa hän on ollut kardiologiseurannassa. Ja josta potilas on äskettäin muuttanut.
tähän palvelutaloon. Ja jos semmoinen on tehty, niin tulisiko siitä vihjettä semmoista toimintavajauksen tyypistä, antaisi vähän osviittaa tarvittavasta hoidosta. Niin tämä näyttää sitten tämmöiseltä, niin kun silloin kun näitä voi tarkistella kontaktipäivittäin ja rekisterinpitäjittäin. Ja 396 riviä, josta viimeisin oli potilaan pojan kertoma, että hän oli käyttänyt sitä kirjatrilla kaupungilla, joka oli ihan kiva, ihan hyvä yhteenveto. Ei auta mun tätä ajankohtaista ongelmaa kuitenkaan. Tai taas niin kuin näyttääkseni vaan, että millä tämä niin kuin näyttää, niin HUSin kirurgian yhteenveto ihan kivasti näkyy kyllä, että sitten kun menee niin kuin sisälle, että joo, tämä käänti koski sitä virtsarakon ongelmaa. Mutta tietysti vähän voisi sanoa niin kuin harmittaa, että toteutusta ei välttämättä liity kantajärjestelmään sinänsä, niin joka ikinen laboratoriotutkimus on oma rivi. Ei ole ihme, että niitä asiakirjoja rupeaa löytämään paljon. Tämä on bakteeriviljelyn tulos. Tai sitten kun katsoo Tampereen ihan vaan uteliaisuutta, että onko tämä sama juttu tuolla Tampereen terveyskeskuksessa, niin näyttää olevat. Joka ikinen tämän ongelmalistasta oli unohtunut se, että potilaalla oli myöskin ja olikohan se eteisvärinästä kuitenkin, mikä takia häneltä mitataan INR-tutkimuksia niin kuin vähän väliä. No sitten sisätautia, että täytyy olla tämä potilaan, mä kävin kaikki nämä sisätauti Pirkanmaan sairaanhoitopiiri ja ne löytyy tämän tyylisiä merkintöjä. Tai sitten Pirkanmaalta löytyy myöskin lähetekevältä, että jos oli hoitovastuu siirretty Jorvin sairaala, potilaan poika oli pyytänyt. No sitten tämä menee vähän niin kuin vitsin puolelle, että ajattelin, että jos niin kuin hakisi vähän paremmin niin kuin organisaatiota, vaan että, niin tässä kohtaa mä sitten lopetin. Tieto ei löytynyt, kirjoitin lähetteen HUSiin, sillä me ultraan. Tähän pitäisi saada jotain parannusta. Ja niin kuin sanottu, tämä ei liity kantajärjestelmään. Se on sama tilanne, sama ongelma muiden tietojärjestelmien osalta. No sitten ihan näiden haastattelujen perusteella, että miten tätä potilaan ongelmallista asiaa on lähestytty Suomessa. Tässä oli äsken jo puhetta tästä historiakatsauksesta. Näissä niin kun rakenteisen kertomuksen puitteista tätä määritystyötä on tehty, jossa tätä asiaa on niin kun pyöritelty eri tavoilla. Ja ne on viitettynä tähän diagnoosipohjaisen tarkastelun. Duodekim kustannus on tehnyt osana tätä päätöksenteon tukijärjestelmää kehittämistyötä ja käytössä olevia järjestelmiä, joissa on samaa ideaa toteutettu pilkkapuutosta. Ja sitten haastattelujen perusteella niin kotimaiset tietojärjestelmätoimittajat on tehnyt kehitystyötä ja tuotteita tuottaakseen tämän niin kuin
lineaarisen aikanäkymän rinnalle mahdollisuuden näyttää tietoja myöskin niin kuin episodi- tai ongelmakohtaisesti, ryppäätä olemassa olevia tietoja. Ja fiksuimmillaan ihan vaikuttavan näköistä, että yhdistää sit siihen ongelmaan myöskin erinäköisiä tietolähteitä, jotka liittyy tähän samaan ongelmaan, josta ammattilainen näppärästi pääsee eteenpäin oikeaan taustajärjestelmään. Ja näissä keskusteluissa tuli kyllä kaikkienkin osalta tuli esille tarve siihen, että näihin yleensä puhuttiin tähän muotoon, että näihin episodeihin tarvittaisiin hyvä otsikkoluokitus. Ja sitten nämä uudet kansainväliset tietojärjestelmät, EPIC, tämä Millennium ei ollut mukana Cernerin järjestelmä vielä siinä vaiheessa, mutta tiedän sen muuten. Että siellä oli ihan tämmöiset selkeät koodat tämän problem list -tietorakenteeseen ja niitä hyödyttäviä toiminnallisuuksia. Ja ainakin tämän haastattelun perusteella, niin mistä on EPICin osalta, siis Apotti Oy:n osalta, niin tämän problem list -synonyyminä käytetty diagnoosi. Ja näin varmasti on ihan hyvä juttu, mutta sitten tarvitaanko jotakin muutakin. Prosessin alkuosaa kuvaamaan potilaan yhteydenotosta siihen, että ongelma on hoidettu. Ja entäs hoitajan vastaanottotoiminta? Ja ainakin Ilkka puhuu tästä osuudesta lisää. Sitten vielä muita. Tämä tuli hyvin voimakkaasti esille myöskin käyttäjäpuolelta. Viljami Lampilinnan kanssa kierrettiin haastattelemassa ihmisiä, että erikoissairaanhoidossa ei ole mitään syytä lähteä muuttamaan nykyistä käytäntöä. Ja jollakin tavalla tämä myöskin niin kuin perusterveydenhuollossa tämä ICD-10-tyyppinen juttu ehkä niin kuin, siihen ei kannata niin kuin koskea, jos näin voisi sanoa. Mutta yleisesti avotohoitotoiminnassa ihan tässä kirjauksessa voisi olla tarpeen ehkä käyttää jotain muuta. Tätä terveysongelmat käynnin syyt-luokitusta. Ja erityinen ongelmakohta on kyllä niin kuin hoitaja vastaanottotoiminta, muu hoitajatoiminta, joka on merkittävä osa jo tämän päivän terveydenhuoltoa. Niin terveysongelmat ja käynnin syyt-luokitus. Saattaisi olla, on tarpeen katsoa sitä osana mahdollista uudistusta. Ja sitten vielä niin kuin tässä haastattelussa tuli esille, että tämä potilaan ongelmalista tämmöisenä niin kuin terminä herätti hämmästyttävässä määrin niin kuin haastateltavissa tunteita. Ja sitten loppujen lopuksi on päädytty ihan muistakin syystä, että jos tämä niin kun käsitejoukko, mikä sitä parhaiten kuvaisi, niin ehkä tämä terveysongelmat ja käynnin syyt on herättää vähemmän vastustustakin, ei herätä tunteita. Ja ehkä mäkin paremmin kuvaisin. Joo. No sitten vielä viimeisenä, vaan ei vähäisimpänä, tämmöinen yhteenveto, että mihin me päädyttiin, niin kuin, että mitä tämä niin kuin voisi
ryhmitellä nämä käyttökohteet. Sen lähtökohta on tietysti, sitä ei ole unohdettu, että niin kuin potilaan ensikontaktin syytieteen kirjaaminen. Ja semmoisella ajatuksella, joka koskee monta muutakin kohtaa, että et on niin kuin, joko tommoisenaan, kun tämä käsitemäärittely on tehty, tai sitten sillä tavalla, että kun kussakin järjestelmässä on oma sisäinen koodisto tai tunnukset, niin ne mäpä tässä nomen CT. Oma olo 1.6.1.7 palvelu ensihoidon tietojärjestelmä, jolloin päästäisiin siihen, että on yhteinen kieli tästä, mukaan lukien nämä potilasystävälliset termit, kansalaistermit, samoista käsitteistä, joista on myöskin nämä ammattilaistermit. Ja sitä kautta myöskin mahdollisuus kytkeä tämä kontaktin syytiedot myöhempi prosessivaiheessa. Toinen, joka tuli tuossa jo esillekin, on tämä hoitajakäyntien syiden kirjaaminen. Nämä nykyiset luokat sopii huonosti tähän, ja tämän yhteensopivuus ikään kuin se, että mitä potilaalla sen jälkeen, että muualla tapahtuu, on ongelmallista. Ymmärtääkseni Ilkka puhuu tästä aihepiiristä. Ja jolloin yksi vaihtoehto, jota on ajatus lähteä selvittämään tarkemmin, on, että tämän terveysongelmat ja käynnin syyt, kontaktien syyt, luokitusta käytettäisiin hoitajakäyntien syyluokituksia. No sitten on kolmas kohta, joka kytkeytyy sitten tämän myöhemmin mainittuihin sovelluksiin, on tuo, että millä tavalla näitä palvelutapahtumia tai hoitokokonaisuuksia tai käynnin syitä voisi luokitella Suomen CT:tä sillä työhypoteesilla, että tämä nyt suomennettu luokitus olisi siinä pohjana. Ja sitten vielä tässä työryhmässä tuli esille voimakkaasti kansanterveystä ongelmien monitorointi, se on tapa aggregoida tietoa, kertomustietoa ja nimetä niitä. Kansanterveysongelmilla tarkoitetaan jotakin tämän tyylisiä yleisiä, suurimerkityksisiä terveysongelmia. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, mistä puhuin tuossa aika paljon, niin tämän niin päivämäärän palveluntuottajan dokumentin tyyppirakentin rinnalla mahdollisuus suodattaa tai tuottaa kertomusnäytölle dokumenttia terveysongelmien mukaan, hyväksi käyttäen kirjattuja tietoja. Tästä aihekokonaisuudesta toi Mikko Härkönen puhuu tuossa lopussa. Olen käyttänyt aikani aika tarkasti ja myöskin esitys loppuu tähän. Joo, kiitoksia Samatti. Tässä on ollut tuolla chatin puolella jonkun verran viestinvaihtoa, niin lähti varsinkin näistä Lehtosen Jari esitti kysymystä, että onko potilaan ongelma tulossa kantatietorakenteisiin, palvelutapahtuma ja hoitoasiakirjat. Siitä on ollut nyt tuossa jo jonkun verran jatkoviestinvaihtoa. Ja me voitaisiin tosiaan tuohon ehkä palata vähän siinä kohti, kun käydään tuo loppuosuus ja tavallaan nyt sitten sen jatkoprojektin asioita tässä läpi. Mutta tuossa on jo tosi hyviä pointteja nyt sitten tuohon esitetty.
Sen verran ehkä tuohon voi ihan suoraan sanoa, että kyllä, niin varmasti niin kuin nyt pitää katsoa tarkkaan, että onko se niin kuin diagnoositietorakenteet, onko se käyntisyytietorakenteet, missä määrin se liittyy hoitotapahtuma, palvelutapahtuma tyyppisten niin kuin, tietojen jatkokehittämiseen myös tässä kansallisella tasolla. Mutta se pitää niin kuin aika tarkkaan nyt sitten hallitusti ja suunnitellusti sitten näitä muutoksia lähteä tekemään. Mut sitä vartenhan tässä nimenomaan nyt sitten myös kokoonnutaan ja käydään näitä asioita ja keskustelua läpi. Et mä rohkaisen, että jatkatte tuota keskustelua. Ja Esa-Matti, varmaan voit siinä myös, kun nyt pääset lukemaan, että mitä tuolla on kommentoitu, niin valmistautuu vähän sitten, että mitä tuossa loppupuolella, niin sulla nousee näistä kommenteista, mitä tuohon on tullut mieleen. Mutta ei lähdetä nyt tässä kohtaa vielä laajempaan keskusteluun. Kannattaa tosiaan edelleen kirjoittaa tuonne myös sinne chattiin noita havaintoja. Mennään ohjelman ja aikataulun mukaisesti eteenpäin, eli otetaan seuraavaksi vähän sitten tarkemmin tätä meidän käännös- ja indeksointityöaihetta, ja siitä meillä on paras mahdollinen henkilö seuraavaksi alustumassa, eli Peter Nyberg. Ole hyvä, Peter. Kiitos, huomenta täältä Tammisaaresta. Eli olen Peter Nyberg, toimin kustannus Oyduodeckimissa asiantuntijalääkärinä. Tällä hetkellä päävastuu on tuolla kliinisen päätöksentuen puolella, mutta voidaan myös esimerkiksi Terveysportin ICD-10 ja toimenpideluokitushakuohjelmien indeksointia kliinisestä näkökulmasta. Eli lääkäri olen koulutukseltani. Näkyykö tämä esitys nyt teille? Näkyy hyvin. Hyvä, lähdetään sitten menemään. Eli tässä on tarkoituksena nyt sitten esittää tätä SNOBED CT Core Problem Listin käännöstyötä, joka sitten työn edetessä vähän laajeni siihen suuntaan, että tätä aineistoa myös indeksoitiin suomenkielisillä hakusanoilla lähinnä sillä tavoitteella, että aineisto olisi helpompi käyttää sitten erilaisissa hakukoneissa, esimerkiksi potilastietojärjestelmien puolella. Esa-Matti jo näytti itse asiassa tämän luettelon, eli taustana sille, mistä tämä aineisto on peräisin, eli tosiaan National Library of Medicine vastaa tämän ylläpidosta ja kehittämisestä, ja se on tämmöinen empiirinen aineisto, jota on kerätty arvovaltaisista organisaatioista, eli tällä listalla löytyy nyt semmoisia kuin esimerkiksi toi Beth Israel Deaconess Medical Center, joka on Harvardista, ja Mayo Klinikka, jotka ovat hyvin arvostettuja erikois- ja perusterveydenhuoltoyksiköitä. Listalla on itse asiassa myös sellaisia keskuksia, joissa ei potilaita hoideta. Esimerkiksi tuo Registry Institute, se on se organisaatio, joka ylläpitää laboratoriotutkimusten LOINC-luokitusta. Mutta kaiken kaikkiaan siis melko arvovaltainen joukko, josta sitten näitä sopivia ongelmakuvauksia on haettu ja sitten normalisoitu niin, että niille on etsitty ne SNOMED CT-vastineet. Eli kaikissa näissä ei ole suoraan SNOMED CT-käytössä, vaan NLM, National Library of Medicine, on sitten konvertoineet näitä koodeja niin, että kaikille löytyy sitten sopiva SNOMED CT-koodi. Ja tosiaan, kuten Esa-Matti jo kertoi, niin tämä käännös perustuu vuoden 2018 elokuun versioon, joka on siis hiukan muuttunut sen jälkeen, mutta kovin merkittäviä muutoksia ei ole vielä ehtinyt kahden vuoden aikana kertyä. Eli suurin piirtein vähän yli 100 kappaletta tällä hetkellä. Ja sitten jos katsotaan vähän niin kuin SNOMED CT-näkökulmasta, mistä nämä termit tai koodit on haettu, niin ne on peräisin neljästä SNOMED CT-päähaarasta, josta tästä näkyy kaikki, mutta nämä neljä haaraa on Clinical Finding -haara, jossa löytyy sekä diagnooseja että ongelmia tai oireita, esimerkiksi aikuisdiabetes tai pahoinvointi on esimerkkejä tästä. Sitten on tämmöinen event-niminen haara, jossa on erilaisia tapahtumia,
jotka liittyvät sitten terveysongelmiin tai aiheuttavat terveysongelmia, esimerkiksi kaatuminen tai seksuaalinen hyväksikäyttö ovat, kuuluvat näihin. Eli se on myös aika luovista, että tämä on otettu mukaan. Neljäs tämmöinen punainen nuoli, joka on aika helppo ymmärtää, että miksi tämä aineisto, miksi tämä haara on aineistossa mukana, niin on tämä vähän omituinen situation with explicit content, joka on ehkä vähän vaikea hahmottaa siitä termistä, mutta käytännössä se tarkoittaa siis sitä, että on jokin diagnoosi tai toimenpide ja se esiintyy tietyssä kontekstissa. Ja usein tämä konteksti on juuri tämmöinen historiallinen, eli potilaalla potilaan suvussa on ollut rintasyöpä. Eli se varsinainen ongelma on rintasyöpä, mutta se konteksti on se, että se esiintyy suvussa tai tämmöinen ajallinen konteksti, että potilaalle on tehty keisarileikkaus, mutta se on tehty aikaisemmin. Ja kuten Nesa-Matti mainitsi, niin se, joka on ehkä ollut vaikein hahmottaa tässä, että miksi tämä toimenpidehaara on mukana, mutta perustelut tälle on varmasti juuri se, että toimenpide on usein kontaktin syy ja sitten myös toimenpiteen jälkeiset käynnit saattavat liittyä siihen ja ei ole muuta sellaista, mihin tätä voisi kiinnittää. Tietenkin usein toimenpiteelle löytyy syy tai epäily jostakin ja silloin vaihtoehto varmaan voisi olla, että se on sitten se varsinainen ongelma. Eli sen takia tässä nyt tämä sininen nuoli, että tämä on hiukan epämääräinen, miksi joitakin on tänne valittu, mutta joitakin muita ei. Mutta esimerkkejä tästä nyt on vaikkapa kaihenpoisto, joka on sitten niin kuin silmäkirurginen toimenpide, mutta toimenpiteiksi lasketaan myös esimerkiksi rokotuksia tai terveystarkastuksia, että tämä on toimenpideryhmä aika laajalla skaalalla. Ja tietenkin on tärkeää ymmärtää, että toki kaikki termit näistä haaroista ei otettu mukaan, vaan ne on nimenomaan louhittu juuri tilastollisesti sen siitä lähdeaineistosta. Voin tässä vaiheessa kääntää tuon kameran pois, niin tulee vähän lisää kaistaa sitten äänelleen mulle. Eli tämä on se tausta, mistä tämä aineisto on louhittu. Tämä työ tehtiin kahdessa vaiheessa, liittyy myös tämän hankkeen rahoitukseen. Ensimmäisessä vaiheessa vuonna 2018 niin tehtiin primaarikäännös ensisijaisesti ammattilaisille, mutta itse asiassa vähän tämän työn edetessä niin tuli tämä kansalaiskäännösidea myös mukaan ja se tehtiin, mutta hiukan ehkä alustavasti ja työn edetessä myös syntyi uusia ideoita, miten tämä olisi tehtävissä paremmin ja sen takia siihen palattiin sitten kakkosvaiheessa. Ihan tässä alkuperäisessä toimeksiannossa niin puhuttiin myös siltauksesta tästä aineistosta meidän ongelmaluokituksiin tai ongelmia kuvaaviin luokituksiin eli ICD-10 ja sitten perusterveydenhuollon ja hoitajien paljon käyttämään ICPC-2 luokitukseen, mutta tämä oikeastaan jäi sitten, että todettiin, että nämä siltaukset on hyvin tehty SOMED-CT:n ja näiden luokitusten ylläpitäjän yhteistyössä, eli ICD-10 siinä SOMED-CT ja WHO oli yhdessä tehty tämän siltauksen ja ICPC:n kohdalla sitten Wonkan kanssa yhteistyössä oli syntynyt ihan kelpo siltaus. Eli päädyttiin sitten suosittelemaan, että voidaan käyttää näitä olemassa olevia kansainvälisiä siltauksia näihin isoihin luokituksiin. Ja sitten alusta alkaen oli myös mukana tämä ajatus, että olisi hyvä luoda tämmöinen konteksti tälle sanastolle, koska yleensä kun näitä luokituksia tai termistöjä käytetään, niin se rajapinta on kuitenkin jonkinlainen hakuohjelma, olkoon sitten minkälainen tahansa
Hakuohjelmahan voi olla ihan selauspohjainen myös, mutta kuitenkin jonkinlainen tämmöinen käyttöliittymä, missä voidaan tutustua tähän aineistoon ja vähän pyöritellä sitä. Ja mitä enemmän tuli ajankohtaiseksi myös tämän aineiston indeksoinnin tärkeys, eli miten voisi tehostaa sitä, että nämä osuvimmat termit varmasti löytyvät, niin sitä tärkeämpään asemaan nousi myös tämä demohakuohjelma. Se ei ole siis tarkoitettu mitenkään pysyväksi ohjelmaksi. Duodeckin ei aio sitä ylläpitää julkisena hakuohjelman. Lähinnä se on syntynyt ihan nyt tämän aineiston demoamiseksi ja myös sen demoamiseksi, miten tärkeä tällainen hyvä hakuindeksi saattaa olla jonkun luokituksen tai terminologian käyttökelpoisuuden ja käytettävyyden kannalta. Eli tässä otettiin ensiaskeleet jo tässä ykkösvaiheessa ja sitten kakkosvaiheessa palattiin tähän käännökseen, tarkastettiin nämä ammattilaiskäännökset ja viritettiin niitä vähän paremmiksi, mutta erityisesti sitten palattiin kansalaistermeihin ja sovellettiin niihin tiettyjä periaatteita. Ja tämä oli käännöksen kannalta se kaikista mielenkiintoisin osa tästä työstä, missä pyrittiin saamaan aikaiseksi sellaisia termejä, jotka olisi tarkkoja, mutta kuitenkin kansalaisille mahdollisimman ymmärrettävässä muodossa. Ja kaiken kaikkiaan minusta, kun katsoo nyt retrospektiivisesti tätä työtä, niin tämä oli niitä mielenkiintoisimpia asioita siinä lopputuotoksessa. Mutta tosiaan sitten palattiin tähän aineistojen hakuominaisuuksien parantamiseen, mikä käytännössä tarkoitettiin sitä, että Duodeckimin välineillä rakennettiin jokaiselle termille, jokaiselle jokaisen koodiin kuuluvalle termille mahdollisimman tarkka indeksi, joka tukisi aika suuren kirjon syötettyjä hakusanoja. Eli tässä pyrittiin siihen, että vaikka hakumenetelmät ja strategiat ovat loppukäyttäjillä hyvinkin erilaisia, niin kuitenkin se hakutulos olisi mahdollisimman tarkka ja osuva. Ja tämä vaati sitten myös tietenkin muutoksia tähän demohakuohjelmaan teknisesti, jotta sen saisi tukemaan nimenomaan juuri tämän indeksin käyttöä. Ja tämän esityksen lopussa demonstroin vähän sen hakuohjelman käyttöä ja mitä ajatuksia sen käytöstä sitten herää. Aloitetaan kuitenkin tästä käännöstyöstä. Tämän olen esittänyt jo edellisessä Snowden CT-seminaarissa, eli vuonna 2019, eli jotta tässä nyt ei tulisi sille joukolle, joka oli silloin läsnä hirveästi toistoa, niin pidän tämän osuuden melko lyhyenä, ja tässä näiden kansallisnimikkeiden lisäksi ei ehkä nyt ole niin hirveän paljon selostettavaa. Se oli iso työ, mutta suhteellisen tavanomainen käännöstyö, missä terminologia on keskiössä sen takia, että tässä puhuttiin kuitenkin aika granulaarisista termeistä, jossa oli hyvin tärkeää, että se merkitys verrattuna siihen alkuperäiseen Snowden CT-käsitteeseen ei päässyt muuttumaan. Eli sikäli se oli vaativa työ nimenomaan lääketieteellisestä näkökulmasta, mutta muilta osin tavanomainen lääketieteen alan käännöstyö. Tässä siis päädyttiin siihen, että jokaisesta käsitteestä, eli tässä oli mukana 6152 käsitettä, niin jokaisesta näistä niin tuotettiin 4 versiota, joista yksi lainattiin Ruotsista, eli tämä ammattilaistermi ruotsiksi. Eli Ruotsissahan Snowden CT kokonaisuudessaan on käännetty ruotsiksi ja todettiin, että ainakaan tässä vaiheessa ei ole mitään syytä lähteä sitä muokkaamaan Suomen oloihin. Toki Riken Ruotsin ja Suomen Ruotsin välillä on pieniä eroja
mutta nimenomaan kun puhutaan tämmöisestä ongelmalistatyyppisestä aineistosta, niin ne erot ovat kyllä aika pieniä. Ne erot näkyy paremmin sitten, kun puhutaan niin kuin esimerkiksi terveydenhuollon organisaatioista ja muista ylätasoista. Nämä muut versiot oli samassa edessä puhutaan tämmöisestä asiasta kuin Fully Specified Name, eli FSN:stä. Eli tämä tarkoittaa sellaista nimeä, jota annetaan jokaiselle CT-käsitteelle sillä tavalla, että siihen liitetään aina tämmöinen tarkennin sulkuihin sen termin perään. Tämä liittyy siihen, että joskus käsitteet Snomen CT:ssä ovat niin lähellä toisiaan, tai nimet ovat niin lähellä toisiaan, että saattaa olla identtiset nimet, mutta kuitenkin niiden konteksti on eri. Ja tämä konteksti sitten määritellään tällä tarkentimella. Ruotsissa itse asiassa näitä FSA-termejä ei ole luotu, mutta tässä tapauksessa nyt kun kuitenkin termien määrä oli rajallinen, niin päädyttiin siihen, että käännetään myös tämä FSN-termi. Tässä oli myös semmoinen, tai oikeastaan syntyi semmoinen pieni taka-ajatus, että silloin tätä ammattilaistermiä, jota on käytetty ihan niin kuin sitten terveydenhuollon ammattilaisten käyttöön, niin sen voi pikkasen muuttaa sitä FSN-termistä niin, että jos siinä alkuperäisessä termissä on jotain vähän vaikeasti hahmotettavaa, niin voi vähän yksinkertaistaa. Esimerkiksi juuri tässä tapauksessa niin jäi mysteeriksi, miksi tätä akuuttileukemia-termiä on tarkennettu sillä, että kerrotaan, että se on sairaus. Näitä vastaavia esimerkkejä on CT:ssä erittäin vähän ja ei koskaan käynyt selväksi, että miksi tämä on juuri laitettu tähän muotoon, niin sen takia tiputettiin pois tuo tarkennin sairaus sitten tästä ammattilaistermistä. Tämä kolmas on siis akuut leukemia, on sitten tämä lainattu termi Ruotsin CT:stä. Mutta minusta tosiaan se kaikista mielenkiintoisin tässä työssä oli sitten näiden kansalaistermien muodostaminen, niin siinä päädyttiin tämmöiseen hybridiratkaisuun, eli tuettiin tällaista oikeaoppista vierasperäisten sanojen välttämistä, eli tässä suosittiin sitten tätä sanaa valkosolusyöpää, eikä käytetty leukemiaa ensisijaisena sanana, mutta kuitenkin sitten kun näitä oli käsitellyt suurempi määrä, niin kävi aika selkeäksi, että itse asiassa tämä vierasperäinen sana oli usein ehkä paljon tunnetumpi. Ja saattaa olla, että on vaikea yhdistää jopa tätä valkosolusyöpäsanaa leukemiaan. Eli kansalaiset tietävät, mitä leukemia on, mutta ei välttämättä sitä, että se on valkosolusyöpä siinä veressä. Eli sen takia päädyttiin juuri tähän hybridiratkaisuun, että käytetään ensisijaisesti kyllä näitä kotimaisia versioita termeistä, mutta sitten laitetaan sulkuihin myös vierasperäisiä sanoja. Ja tämä tuntui sitten, kun näki tämän lopputuloksen aika toimivalta ratkaisulta itse asiassa. Tässä seuraavassa kuvassa on vähän enemmän esimerkkejä tästä nimenomaan, eli tässä meillä oli termi, joka oli kohdun poisto vatsan kautta, ja tässä käännettiin koko tätä termiä myös vierasperäiseen tai ammattilaismuotoon, eli kansalainen helposti myös sitten vaikkapa jossain tekstissä törmää tähän ammattilaistermiin, joka on abdominaalinen hysterektomia. Mutta nyt kun nämä molemmat on termissä mukana, niin tukee sitten kumpaakin muotoa. Tämä toinen on varmasti hyvä esimerkki siitä, että joskus nämä kotimaiset versiot termeistä ovat aika lailla tuntemattomia kansalaisille ja ammattilaisillekin. Eli endometrioosin suomenkielinen vastine on limakalvosirottuma. Näitä ehkä vähän outojakin termejä on joskus jopa ihan keksitty tai sitten haettu vaikkapa Duodeckimin lehden sana käännöskilpailuissa.
Eli sillä tavalla syntyy esimerkiksi termi solun salpaaja. Aikaisemmin puhuttiin sytostaateista, jotka olivat siis vierasperäisiä sanoja, mutta sitten kilpailun tuloksella syntyy tämä solun salpaaja, joka sitten on käytännössä osoittanut erittäin toimivaksi ja käyttää jopa enemmän kuin sitä alkuperäistä termiä. Mutta tässä tapauksessa todennäköisesti tämä endometrioosi toimii paljon paremmin ja sikäli on ihan hyvä ratkaisu, että nämä on molemmat siinä kansalaistermissä mukana. Useissa tapauksissa ei tarvinnut niin kuin kaikkia terminosia tarkentaa tällä ammattilaistermillä, vaan esimerkiksi tässä pelkästään tämä rauhassolussyöpä on tarkennettu sillä, että sillä tarkoittaa adenokarsinoomaa. Taas tämmöinen termi, joka varmasti voi tulla vastaan vaikkapa jossain potilaskertomustekstissä tai muussa vastaavassa. Sitten oli myös tämmöisiä vähän pitempiä termejä, joissa oli tarvetta tarkentaa useita osia tällä vierasperäisellä muodossa. Esimerkiksi kyttyrä kierroselkäisyys on kyfoskolioosi ja kierroselkäisyys on skolioosi. Molemmat näistä, tai varsinkin skolioosi, varmaan hyvin, hyvin tunnettu termi myös kansalaisten puolella. Ja tosiaan ammattilaistermien puolella, kun ne luotiin tästä FSN-termistä, niin usein vaan pudotettiin tämä tarkennin pois. Mutta sitten taas, jos tämä oli jotenkin yksinkertaisettavissa, niin tämä tehtiin. Eli tätä termiä korvattiin sillä, että puhutaan vain akuutista lateraalimeniskin repeämästä. Tämä on turhan monimutkainen konstruktio. Ja sitten tätä tapausta käsiteltiin jo, eli jos joskus vaan niin kuin pikkasen yksinkertaistettiin sitä termiä. Muilta osin nämä ammattilaiset termit ovat meille varmaan 99% ihan samat kuin nämä FSN, mutta ilman tätä kontekstitarkennintaa. Se nyt oikeastaan tästä käännöksestä, että toinen asia sitten, oli hyvin mielenkiintoinen meille Duodecimissa sen takia, että ollaan tehty paljon töitä näiden asioiden kanssa, esimerkiksi juuri Terveysportin koodistohakuohjelmissa, ICD-10-hakuohjelmassa ja toimenpideluokitushakuohjelmassa, ja itse asiassa myös sitten ihan artikkelihaussa, vaikkapa lääkärin tietokannoissa Terveysportissa, niin tämä oli erittäin mielenkiintoinen mahdollisuus hyödyntää kaikkea sitä kokemusta, mitä on kertynyt oikeastaan 30 vuoden aikana tällaiseen aika neitseelliseen projektiin, missä oli täysin uusi termistö, jossa ei ollut mitään historiallista taustaa ja josta lähdettiin niin kuin sillä tavalla ihan scratchista. Tähän tehtiin sitten myös pohjatyö, joka oli hyvin mielenkiintoinen. Eli nyt koska tämä ongelmallista aineisto on aika lähellä diagnoosiluokitusta, eli ICD-10, niin päädyttiin siihen, että katsotaan Terveysportin ICD-10-hakuohjelman tilastoja. Ja yritetään siitä selvittää tätä tavallaan hakukäyttäytymistä, eli minkälaisia hakusanoja siihen hakuohjelmaan syötetään, koska on aika todennäköisesti, että se käyttäytyminen on sitten aika lailla samantyyppistä, kun haetaan tästä ongelmallista aineistosta. Näitä aineistoja tai tilastoja on syntynyt hyvin pitkältä ajalta ja aivan valtavia määriä, koska Terveysportin ICD-10-hakuohjelmaa käytetään valtavan paljon. Eli tämä rajattiin muistaakseni sitten yhteen vuoteen, jotta saataisiin kaikki kausivaihtelut mukaan, eli tietyt infektiot ovat tavallisempia talvella ja joku kuume on tavallisin syksyllä ja tämän tyyppisten asioiden huomioimiseksi niin käytettiin yhtä vuotta. Eli edelleen siitä siis jäi aika. Tästä sai myös kuvan siitä, että kuinka paljon tämä hakuohjelma on käytössä, eli yli 16 miljoonaa hakua tehtiin.
tehtiin, ja tietenkin siinä on duplikaatteja paljon, mutta kuitenkin erilaisia hakutermejä tässä oli yli 500 000. Näitä lähdettiin sitten tutkimaan tarkemmin, ja koska tämä aineisto oli niin iso, niin valittiin 1000 suosituimman otos ja analysoitiin niitä sitten vähän tarkemmin. Ja tavoitteena tosiaan oli ymmärtää, että miten saada niin kuin tämä aineisto vastaamaan sitten todellisuutta, mitä on sitten tuolla luokitusten ja termistöjen puolella. Eli niillä hakusanoilla, mitä nyt syötetään tähän hakuohjelmaan, niin pitäisi saada ne tarkat ja hyvät osumat. Ja tämä nyt on pieni osa vaan siitä analyysistä, mutta tärkeä asia, joka oli hyvin tiedossa, oli se, että kun haetaan esimerkiksi juuri CD10-koodeja, niin yleensä käytetään joko vain yhtä hakusanaa, se on tavallisen tilanne, tai sitten 2 ja 3, ja silloin kun käytetään useampia hakusanoja, niin ne on hyvin usein myös sanaliitoksia, eli ne kuuluu yhteen, vaikkapa sydämen vajaatoiminta tai akuutti sydämen vajaatoiminta, niin se on tavallaan yksi hakutermi kuitenkin. Että varsinaista tämmöistä hakustrategiaa, missä olisi käytetty erilaisia ja tai vai operaattoreita sanoja välillä, niin niitä löytyy äärimmäisen vähän. Tämä tilanne on muuttunut aivan dramaattisesti sen jälkeen, kun esimerkiksi lääkärin koulutuksessa informaatikot vielä opettivat, että miten hakuja pitää tehdä, niin silloin käytettiin hyvinkin monimutkaisia strategioita, mutta Googlen aikakaudella tämä näkemys on muuttunut loppukäyttäjille aivan dramaattisesti nimenomaan tähän suuntaan, että toivotaan menetelmällä, edetään, heitetään jotain vähän sinne päin hakukenttään ja toivotaan, että tulee mahdollisimman hyvä hakutulos. Ja tämä on fakta, ja siihen haasteeseen pitää vaan etsiä ratkaisua, että sitten saadaan tämä toimimaan mahdollisimman hyvin sillä periaatteella. Totta kai hyvillä hakustrategioilla edelleen saadaan parempia hakutuloksia, mutta tämä on se todellinen maailma, ja sen mukaan pitää järjestelmää kyllä suunnitella. Toinen tärkeä havainto, joka myös oli hyvin tiedossa, mutta nyt sai tavallaan paremmin taustaa näistä tilastoista, oli se, että ei haeta oikeastaan ihan tarkalleen sitä, mitä halutaan, vaan vähän sinne päin. Eli tässä esimerkkinä, että kun haetaan ranne murtumaan, niin katsotaan, mitä tapahtuu, jos hakukenttään kirjoittaa vähän lyhyemmin vain ranne. Eli totta kai silloin ei haluta tietoa ranteen anatomiasta, vaan taka-ajatuksena on kuitenkin joku muu. Ja tässä tapauksessa sen ranteen murtuma. Ja sitten joitakin tämmöisiä erikoisuuksia, jos nyt tätä ajatellaan sillä tavalla, että se mitä syötetään sinne hakukenttään, niin ne on tavallaan välilyönnein eroteltuja hakusanoja, joista jokaisen sanan pitää toimia ja saada tuota osuma. Ja sit silloin, kun katsotaan tätä, niin siinä joukossa on, yleensähän ajatellaan ehkä, että hakusanat ovat substantiiveja ihan perusmuodossa. Mutta käytännössä, kun katsoo sitten esimerkiksi tätä aineistoa, niin ei se ole näin. Jos ajatellaan esimerkiksi tätä sydämen vajaa toimintatilannetta, niin siinä sydämen on genetiivissä. Ja jos silloin esimerkiksi etsitään jotain synonyymiä sydämelle, joka myös on käyttökelpoinen tässä haussa, niin silloin senkin pitäisi olla genetiivissä. Eli tarkoittaa sitä, että meidän pitää saada taustalla käytetään synonyymisanastoon tai indeksiin myös tämä genetiivituki kaikille synonyymeille. Ja tässä syntyy aika paljon haastetta sitten.
ja muita tämmöisiä vastaavia, missä käytössä ei ole edes substantiivi, mutta nimenomaan tässä niin kuin kontekstissa tai sanaliitoksissa on muita, kuten esimerkiksi adjektiiveja, eli vaikka perituneaalinen, joka viittaa vatsakalvoa, mutta tässä haussa ei lue vatsakalvo, vaan siinä lukee perituneaalinen, joka noin käsitteellisesti on sama asia kuin sana vatsakalvo. Mutta sitäkin pitäisi tukea, jos todella halutaan niin kuin hakuohjelman toimivan hyvin. Lyhenteistä tiedettiin myös Moodlella, että niitä käytetään paljon. Syy varmasti on se, että niitä voi nopeasti syöttää, koska ne ovat lyhyitä. Ne ovat myös vaarallisia sen takia, että varsinkin mitä lyhyempi lyhenne on, niin sitä enemmän tulee riskiä, että se osuu johonkin väärään sanaan, varsinkin jos lyhenteet käytetään sillä tavalla, että niitä myös katkaistaan. Mikä automaattinen katkaisu hakuohjelmassa on aika vaarallista, mitä lyhyempiä hakusanat ovat. Tästä on paljon käytännön kokemuksia. Eponyymit tarkoittaa siis, että on tauti, jolla on sen keksijän tai kuvaajan nimi. Tämäkin oli hyvin tiedossa, että siinäkin vähän laiskasti helposti syötetään vaan vaikkapa Parkinson, kun haetaan Parkinsonin tautia, tai Alzheimer, kun haetaan Alzheimerin tautia. Sitten tämä latina on aina ja edelleen mielenkiintoinen asia. Duodeckim saa edelleen paljon negatiivista palautetta, jos latinaa ei tueta esimerkiksi eri hakuohjelmissa. Tämä koskee varsinkin juuri ICD-10. ICD-10 on ollut Suomessa vuodesta 1995, mutta edelleen meillä on ehkä enemmän niin kuin vanhempien kollegojen puolella, mutta ehkä muutenkin sellaisia loppukäyttäjiä, jotka käyttävät latinaa. Yksi syy tähän voi ehkä olla myös tämä kansainvälisyys, että ne on sitten myös kansainvälisessä käytössä, jos vaikka äidinkieli on joku muu kuin suomi, niin saatetaan kokeilla sitten hakua latinaksi. Ja itse asiassa latinan käyttö on paljon laajempaa kuin englannin kielen käyttö juuri ICD-10-hakuohjelmassa. Tämä on mielenkiintoista, jotenkin ajatellaan, että latinaa nyt ei käyttä lainkaan enää ja englantia sitten taas käytettäisiin paljon, mutta näin nyt näiden tilastojen perusteella ei ole. Mutta totta kai silloin, kun jollakin termillä on tämmöinen hyvin tunnettu englanninkielinen nimi, kuten piiskanisku vamma eli whiplash injury, niin silloin tämä englanninkielinen termi saattaa esimerkiksi olla paljon lyhyempi ja sen takia käytetään. Eli tässä on nyt joukko tämmöisiä erilaisia haasteita, joita nyt on luettu tosiaan ihan sitten autenttisista tilastoista. No jos tämä pidetään mielessä ja katsotaan sitten, että minkälaisia termejä meillä on tässä ongelmalistan aineistossa, niin ollaan täysin eri planeetalla. Eli jos ajatellaan, että joku syöttäisi kokonaisuudessaan jonkun tällaisen termin ja saa sitten siitä sen hyvän osuman, niin se on itse asiassa aika epätodennäköistä, että kukaan tekisi niin. Totta kai aineistossa on sellaisia termejä, joissa on vain yksi tai kaksi sanaa, mutta aika merkittävä osa on tällaisia termihirviöitä, missä on sitten useita käsitteitä itse asiassa saman termin sisällä. Eli tässä nyt on otettu esille yksi, ei mitenkään niin hirveän tärkeä ehkä, mutta joka kuitenkin kuvaa tämän dilemman aika hyvin. Eli äkillinen umpilisäke, tulehdus ja vatsakalvon märkä pesäke. Tässä puhutaan oikeastaan neljästä käsitteestä saman käsitteen sisällä, eli tämä äkillisyys, eli akuuttisuus, sitten tämä varsinainen tauti, eli umpilisäke, tulehdus ja sitten sen komplikaatio, joka taas koostuu sen anatomiasta, eli vatsakalvossa on jotain mätää ja siinä todella onkin mätää, eli märkä pesäke. Ja jos
tätä sitten kääntää niin päin, että vähän miettii sen edellisen kuvan perusteella, että miten tätä voisi sitten käytännössä ja reaalimaailmassa hakea hakuohjelmassa, niin puhutaan täysin erilaisista termeistä. Eli joku voi hakea ammattitermillä akuutti appendisiitti esimerkiksi, joka on ammattilaistermi tälle äkilliselle umpilisäketulehdukselle. Joku voi kutsua tätä vatsakalvon märkäpesäkettä ammattilaistermillä peritoneaalinen absessi, jossa mielenkiintoisena on juuri tämä adjektiivi peritoneaalinen. Joku voi yrittää heittää jonkinlaisen akustrategian, eli appendix, vähän slangina liittyy siihen umpilisäkkeeseen vatsakalvon. Ja taas ollaan keksitty uusi synonyymi tälle märkäpesäkkeelle, eli paiseelle. Ja joku voi yrittää ihan lyhyesti umppari-sanalla, joka on siis slangi, tarkoittaa umpilisäketulehdusta. Ja niin edespäin ja niin edespäin. Tästähän voi oikeastaan muodostaa varmasti satoja erilaisia variantteja. Eli käytännössä, jos ajateltaisiin niin, että tälle termille keksittäisiin kaikki mahdolliset yhdistelmät, synonyymiyhdistelmät, niin siitä syntyisi varmasti yli 50 termin joukko. Ja tämä on aika lailla mahdotonta käytännössä tehdä ainakin toistettavalla tavalla. Ja tähän ongelmaan sitten pyrittiin tässä työssä löytämään ratkaisu. Ja tässä tätä ratkaisua on sitten esitelty. Eli meillä oli käytössä Duodecimissa kehitettyä RexEdit-nimistä termitietokantasovellusta, jonka olen itse ohjelmoinut sen takia. Tämä oli hyvin tuttu ja myös kätevää siinä mielessä, että pystyn ohjelmaan sen uudestaan tämän työn edetessä niin, että sain tämän tukemaan myös tätä aineistoa mahdollisimman hyvin. Se on vanhanaikainen käyttöliittymältään, mutta käyttää siis Duodecimin termitietokantaa, jonka nimi on Metatesaurus Rex. Ja tässä nyt näkyy vähän, miten tätä kyseistä termiä käsiteltiin. Eli varsinaiseksi synonyymeiksi koko tälle termille laitettiin oikeastaan vain sellaisia nimiä, jotka olivat ensisijaisia nimiä, joita piti luetella tässä laatikossa alhaalla. Eli tässä käsiteltiin itse asiassa näitä FSN-termejä, ammattilaistermejä ja potilastermejä eri koodistoina, vaikka koodit oli kaikissa samoja. Mutta näihin piti saada sitten ensisijainen nimi, ja sen takia tämä nimi oli lueteltava tässä synonyymiluettelossa. Eli itse asiassa tähän pyrittiin laittamaan minimissään vain ne nimet, joita sitten tarvittiin näiden koodien ensisijaisiksi nimiksi. Tästä kun katsoo, niin tämä, mikä on tässä sinisellä merkitty, niin se on nimenomaan juuri tämä FSN-nimi, eli tämä Fully Specified Name, ja sitten taas tämä, mikä punaisella, niin se on koko tämän termin ensisijainen nimi tässä Rex-tietokannassa. Mutta pyrittiin siis pitämään tätä koko termin synonyymilistaa mahdollisimman lyhyenä, koska se oli toivoton tehtävä saada sitä täydelliseksi. Se, mikä oli, niin kun, oli tämä pihvi sitten tässä työssä, oli miten ratkaistiin tämä synonyymituki tälle termikokonaisuudella. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että tästä koko termistä määriteltiin relaatioita muihin tietokannassa oleviin termeihin, johon sitten sijoitettiin enemmän ja enemmän tätä synonyymitukea. Eli tässä vaiheessa on määritelty, että tämä termi voidaan laittaa kolmeen
kolmeen laatikkoon, eli tässä puhutaan vatsakalvosta, akuutista umpilisäkkeen tulehduksesta ja märkäpesäkkeestä. Eli nämä kolme termiä on nyt linkitetty tähän päätermiin. Ja sitten ruvetaan avaamaan näille niiden vastaavat laatikot. Eli tänne syntyy nyt tuo vatsakalvo tuosta. Tähän syntyy akuutti umpilisäkkeen tulehdus tuosta. Sitten märkäpesäke avataan vielä tänne. Ja näette, miten tämä synonyymivalikoima nyt jatkuvasti tässä kasvaa. Tämä akuutti umpilisäkkeen tulehdus on tässä mukana lähinnä sen takia, että tästä voidaan mukavasti jatkaa sitten umpilisäkkeen tulehdukseen. Mutta esimerkiksi tämän märkäpesäkkeen puolella tulee nyt jo näitä tarvittavia synonyymiä, kuten paise tai absessi tai ajos. Ja tässä näette, että tässä tuetaan nyt myös näiden sanojen genetiivimuotoja sekä yksikössä että monikussa. Ja tässä vatsakalvoesimerkissä niin näette myös, että tässä voidaan liittää myös näitä adjektiiveja. Eli tavallaan vatsakalvon adjektivisoitu muoto on peritoneaalinen, koska peritoneum on vatsakalvo latinaksi, ja siitä voidaan muodostaa sana peritoneaalinen. No nyt kun ollaan luotu nämä kortit tavallaan lapsitermeistä tai relaatiotermeistä, niin niissäkin on sitten näitä uusia relaatioita. Eli tuossa on umpilisäkkeen tulehdus, avataan se tänne. Nyt näette, että tämän prosessin seurauksena saatiin synonyymiksi mukaan esimerkiksi tuo tärkeä appendisiitti. Ja sitten tämä äkillisyys, tämän kautta saadaan tämä tärkeä avainsana akuutti mukaan tähän hakuun. Jatkuvasti siis pyritään siihen, että näillä uusilla synonyymeillä voidaan hakua tehdä, jolla saadaan tämä koko termi tulokseksi. Eli siinä oli ne. Sitten tuossa meillä on infektio. Ja infektio on eräänlainen tulehdus, ja se tulee tuosta. Tämä umpilisäke itse asiassa tulee tuosta, ja infektio on pieni hetki. Ja tuossa tuli tämä tulehdus. Eli nyt meillä on itse asiassa tämä koko spektri. Ja näette, että miten tämä on räjähtynyt, tämä valikoima, millä tätä alkuperäistä termiä voidaan hakua. Ja nyt jos laittaa tämä kontekstiin, palataan siihen, mikä oli tässä tavoitteena, että näillä hakusanoilla, nämä oli sillä edellisellä slaidilla, niin näillä pitäisi osuma saada. Se tarkoittaa sitä, että jos hakutermissä on useampi kuin yksi hakusana, niin sitten kaikkien pitää täsmätä. Katsotaan, miten käy tuolle akuutille appendisiitille. Akuutti löytyy tuosta. Appendisiitti löytyy tuosta. On 100-prosenttinen matchi. Tarkoittaa sitä, että termi löytyy. Humppari löytyy tuosta, eli se löytyy. Siinä oli vain yksi saa. Peritoneaalinen haetaan tästä. Absessi haetaan tästä märkäpesäkkeestä. Tuli 100-prosenttinen matchi. Tälläkin yhdistelmällä tämä termi löytyy. Appendix löytyy tuosta. Vatsakalvo löytyy tuosta. Paise löytyy synonyymina märkäpesäkkeelle tuosta. Taas saadaan semmoinen yhdistelmä, joka on 100-prosenttinen matchi. Ja se, mikä on tavoitteena, on siis löytää tämä akuutti umpilisäke tulehdus ja vatsakalvon märkäpesäke. Tämä on se, mikä niin kuin on tämän muodostuneen indeksin takana. Ja tämähän ei näyttäydy loppukäyttäjälle, vaan tämä on se, miten tämä luodaan tämän editorin sisällä. Mutta lopputulos, joka sitten ajetaan ohjelmallisesti, se on jokaiselle tällaiselle termille kuuluva indeksi. Ja tässä se on tälle käsitteelle. Eli se on sanaluettelu, jossa on hyviä hakusanoja, vähän huonompiakin hakusanoja. Mutta kuitenkin idea on se, että jos joku tekee haun ja tulee 100-prosenttinen matchi joko yhdestä tai useammasta sanasta, niin silloin löytyy tämä kyseinen termi.
Ja tuota, tätä on sitten tämän jälkeen testattu aika paljon ja yllättävän hyvin kyllä tämä strategian tai arkkitehtuuri näyttää toimivan. Että, ja verrattuna siihen, että haut kohdistetaan pelkästään näiden termien ensisijaisiin nimiin, niin ero on aivan valtava kyllä. Voisi ajatella, että nämä indeksit kasvaa hirveän isoiksi, mutta näin ei itse asiassa käy. Eli kun katsottiin sitten tätä lopputulosta, niin keskimäärin jokaiselle käsitteelle ei annettu enempää kuin 40 hakusanaa. Tässä edellisessä esimerkiksi määrä oli kyllä suurempi, mutta kuitenkin nämä pysyvät niin kuin tietoteknisesti täysin hallittavissa, eli keskipituus oli noin 500 merkkiä, mikä on aika pieni. Ja tärkeää oli myös, että maksimipituus jäi alle 4000 merkkiä. Tämä on merkityksellistä esimerkiksi tämän datatyypin kannalta, eli joissakin tietokannoissa on juuri tämä 4000 merkin rajoitus, jolloin tällaista merkkijonoa voidaan käsitellä puhtaasti merkkijonona, joka on sitten helpompi kuin jos tämä merkkijono on pitempi. Esimerkiksi Oraclessa on juuri näin, että merkkijonon rajoitus, merkkijonon datatyypin rajoitus on juuri tämä 4000 merkkiä. Okei. Lopuksi ajattelin sitten näyttää joitakin esimerkkejä juuri tällä demohakuohjelmalla. Ja se on tämän näköinen, hyvin spartaarinen ja tosiaan ei tule jäämään pysyväksi, mutta tällä nyt kuitenkin pystyy näyttämään ensinnäkin, että minkälaista aineistoa tässä on ja toisaalta miten hyvin tai huonosti tämä hakuindeksi toimii. Tässä on ensimmäisenä esimerkkinä nyt tämmöinen klassinen esimerkki, eli keuhkoputkitulehdus, jonka ammattilaistermi on bronkiitti. Ja tässä haulla on löytynyt 10 termiä. Ja tässä moodissa tämä haku kohdistuu juuri tähän mainittuun indeksiin. Sitten voidaan kokeilla myös hakemalla pelkästään ammattilaistermeihin sisältyvistä sanoista, tai sitten puulata nämä ammattilais- ja kansalaistermit ja katsoa, että saako sillä parempi hakutulos. Ja voin tehdä tämän vertailun tässä ensimmäisessä esimerkissä, niin näkee pikkasen tästä tämän vaikutuksesta. Eli bronkiitti on hakusana, katsotaan mitä tapahtuu, jos etsitään sillä sanalla ammattilaistermeistä. Yksi putoaa pois. Miksi se putoaa pois? Se putoaa pois sen takia, että meillä on virusbronketti tässä, missä se on yhdyssanan osana. Eli se ei ole kokonainen sana. Siitä johtuu se, että yksi putoaa pois. Ja sitten jos katsotaan sekä ammattilaiset että kansalaistermejä, niin ei se auta se edelleenkään löydä sitä virusbronkettia. Mutta kuitenkin suurin piirtein samantyyppinen hakutulos. No sitten pitäisi kokeilla tällä kansalaistermillä, eli se on oikein kirjoitettuna, se on keuhkoputkitulehdus eikä keuhkoputken tulehdus, eli tämä on se esimerkiksi lääketieteen termeissä oleva suositus, eli että näin näitä yhdyssanoja pitäisi muodostaa. Ja katsotaan koko indeksistä ja tulee nätisti ne samat 10 osumaa. Katsotaan, mitä tapahtuu kansalaistermien puolella. No ei tule yhtään osumaa sen takia, että kansalaistermeissä puhutaan bronkiitista, niin se ei onnistu. Katsotaan tästä yhdistelmästä taas. No sieltä ne löytyy sen takia, että kansalaistermien puolella tämä keuhkoputkitulehdus on käytössä. No mitä tapahtuu sitten, jos laitetaan se tavallaan väärä muoto tästä sanasta, eli keuhkoputken tulehdus, jota käytetään toki todella paljon. Ja katsotaan ensin koko indeksistä, niin se toimii. Vaikka tämä ei esiinny tässä muodossa lainkaan, niin koska se esiintyy kuitenkin siinä indeksissä, niin sen takia tämä haku toimii. Katsotaan, miten se toimii ammattilaistermeistä. Tulee nolla tulos sen takia, että siinä muodossa se ei ole siellä.
Ja myös sitten, jos yhdistetään nämä kansalaisterveyden mukaan, niin sieltäkään se ei löydy sen takia, että siinä se on kirjoitettu muotoaan keuhkoputkitulehdus. Eli tässä vaiheessa voidaan jo todeta, että tämä indeksihaku on ylivoimainen, eli ei kannata näissä muissa esimerkkeissä sitten tätä vertailua tehdä. Mutta katsotaan joitakin muita esimerkkejä, ja lähtökohtana tässäkin on se, nämä esimerkit, mitä mä näytin noista Terveysportin tilastoista. Ja katsotaan vähän, että toimiiko nyt, vastaako nyt tämä indeksin käyttö niitä haasteita, mitä tuli siitä ICD-10-hakuohjelman tilastoista. Katsotaan ensin vaikkapa tätä, että kirjoitetaan vähän sinne päin. Eli rannemurtumaa haetaan, mutta kirjoitetaankin ranne ja murtuma tässä muodossa. Ja tässä näkyy, että tämä toimii hyvin. Eli jos et sitten vielä vähän tarkastelee, että mitä näissä termeissä sanotaan, niin niissähän ei yleensä edes ranne murtumasta puhuta, vaan se luu tai ne luut, mitkä murtuu ranteessa, ovat värttinäluu ja kyynärluu. Mutta taas tämän indeksin synonyymien takia toimii sekä se, että puhutaan vaan ranteesta automisesti, ja myös, että nämä on kirjoitettu erikseen. Eli tämä hakuhan toimii sillä tavalla, että tämä tulkitaan hauksi, ranne ja murtuma. Niiden sanojen pitää esiintyä tässä. Ja nehän ei esiinny missään siinä muodossa, mutta kuitenkin tämä toimii. Sitten voidaan katsoa vaikkapa tällaista esimerkkiä. Meillä on hartian ruhjevamma. Ja kokeillaan tällä tavalla, kirjoitetaan hartian ruhje. Ja löytyy. Ja se löytyy, vaikkapa se onkin tässä muodossa hartiaseudun ruhjevamma, eikä suinkaan tässä muodossa hartian ruhje. Koska se löytyy näin, niin kaiken logiikan mukaan sen pitäisi sitten myös löytyä olkapään ruhjeena, koska olkapää tavallaan on hartian synonyymi. Ja katsotaan sitten, että toimiiko todella näin. Ja näin toimii, tämä ei häviä minnekään. Eli tämä löysi tämän sekä sanoilla hartian että olkapään. Ja huomatkaa siis, että tässä molemmat synonyymit oli genetiivissä, eikä perusmuodossa. Mutta indeksit tuki siis myös nämä genetiivissä olevat synonyymit. No sitten voidaan katsoa vaikkapa tätä eponyymiasiaa, eli laitetaan Parkinson hakusanaksi ja katsotaan, löytyykö Parkinsonin tauti. Ja tässä löytyy jopa viisi erilaista muotoa, viisi erilaista termiä, jotka liittyvät Parkinsonin tautiin. Eli tämä eponyymiasia näyttää myös tässä toimivan. No sitten oli nämä lyhenneasiat, joita on tärkeä tukea, eli keuhkoahtaumatauti. COPD tarkoittaa siis chronic obstructive pulmonary disease englanniksi, ja on hyvin tavallinen lyhenne myös Suomessa, ja kauniisti tämä löytää keuhkoahtaumataudin, vaikka tämä COPD siinä nimessä ei ole. No se, mikä oli mielenkiintoista katsoa, että toimiiko myös tämä latina tässä. Eli Peter, ollaan vähän myöhässä aikataulusta. Pystytkö tiivistämään? Ahaa, eikö se ole ollut 11? Sori. No Ilkka kommentoi, että mun esitykseni tulee olemaan sen verran lyhyempi, että ei mitään hätää. Tauko ehditään pitää ja jatkaa Hyvä. Sitten sen jälkeen. Okay, yes, kiitos. Meillä oli 10.45 merkitty, mutta jatketaan vaan. Jo. Okay. Kiitos. Joo, tässä on erittäin vähän edelleen. Eli tässä on sitten tämä latinan puoli, eli distorsio tarkoittaa siis nyrjähdystä, nilkan nyrjähdystä latinaksi, ja löytää tänne nilkan nyrjähdyksen. Ja viimeinen esimerkki sitten on tämmöinen vähän monipuolisempi,
Eli tuota, katsotaan mitä hakusanalla meningiaaliset tuumorit löytyy. Niin löytyy semmoinen termi kuin aivokalvojen kasvaimen poistoleikkaus. Eli tässä nimenomaan tässä termissä esiintyy tämä aivokalvot, mutta tota, sen tunnistaa, tai että se löytyy myös tällä meningiaaliset, joka siis on tämä adjektiivi, joka vastaa aivokalvoja, mutta se on vielä kaiken kukkuraksi monikossa. Ja myös kasvain niin tota, löytyy tuumorit sanalla, joka on kasvaimen synonyymi, mutta monikossa. Eli tuota, no joo, tietenkin nämä esimerkit nyt on kokeiltu etukäteen ja todettu toimiviksi, mutta kuitenkin aika paljon tätä pyöriteltiin tämän työn edetessä ja tuota, vaikuttaa siltä, että tämä saattaa kyllä olla aika hyvä menetelmä käyttää erilaisissa luokituksissa ja termistöissä. Ja tämä onkin ehkä sitten tämä loppupäätelmä tästä, että minusta kannattaisi harkita tämän tyyppisten indeksien luontia muillekin luokituksille, esimerkiksi ICD-10 tai toimenpideluokitukselle tai ylipäätään sellaisille luokituksille, joista etsitään koodeja esimerkiksi potilastietojärjestelmissä. Lähinnähän nämä on juuri ICD-10 ja toimenpideluokitus. Joo, valitan, että ylitin vähän aikaa, mutta tässä oli tuota esitys. Kiitos teille. Joo, kiitos paljon, Peter. Tämä oli kuitenkin niin kuin aika hyödyllinen nähdä ihan käytännössäkin, että mitä tuolla niin kuin sisällöistä löytyy ja mitä myös niin kuin nimenomaan siellä indeksin kautta tähän käytettävyyden ympärillä nimenomaan tietojen hakemisessa pystytään käyttämään. Otetaan vaikka pikkusen ollaan niin kuin aikataulusta myös, Ilkka ja Juha ja Mikko on luvanneet tiivistä, niin otetaan kuitenkin yksi, mikä liittyy suoraan tuohon, mitä Peter tässä viimeisenä esitteli, eli tuolla on Kari Heinoselta tuossa chatissa ollut kysymys, että tämä koodistohakuindeksi pohjaa ilmeisesti pelkkään tämmöisen positive match-ajatteluun, että sitten jos olisi tämmöinen exclude, niin olisiko sen vaikutuksia sitten mietitty, että tilanne, jossa olisi tämmöinen positiivinen osuma, ei kelpaisi, jos hakusanalla samalla tulisi myös tämmöinen negatiivinen osuma indeksiin. Onko tätä mietitty? Ei tässä. Tietenkin tämä työhän se liittyy lähinnä tämän indeksin muodostamiseen eikä sen käsittelyyn. Eli tämä hakuohjelmahan nyt on vain esimerkki siitä, miten tätä voi hyödyntää. Tietenkin jokainen järjestelmä, sitten, joka implementoi tämän termistön, niin siellähän luodaan sitten siinä ympäristössä se oma hakuohjelma ja siinä voidaan ottaa huomioon sitten, sen voi sitten suunnitella omien tarpeiden mukaan. Joo, muilta osin noita kommentteja tuli, mutta otetaan Esa-Matilta vielä, jos on lyhyt kysymys, niin tähän. Oikeastaan vain täydentävä kommentti tuohon äskeiseen, että tässä tämän luokituksen jakeluun sisältyy nämä indeksit. Ja silloin se on yksinkertaista toteuttaa kussakin tietojärjestelmässä joko positiivisella haulla tai negatiivisella, miten monimutkaisesti sen haluaa. Joo, kiitos. Joo, toi oli hyvä täydennys, eli jos käyttäisi vaikka sieltä koodistopalvelusta hakemassa sen paketin, niin sieltä tosiaan tämä indeksi löytyy, ja nämä kaikki jokaiselle termille määritellyt indeksisanat myöskin. Näinhän se on, ja tämä on ensimmäinen mun tietääkseni koodistopalvelimen luokituksesta, joihin sisältyy tämmöinen indeksi. Joo, kyllä. Okei, mutta tosiaan kiitos paljon Petterille, ja vielä meillä katsotaan kohta sitten vähän vielä lisää sitten sieltä Problem Oriented View-näkökulmasta asioita, mutta pidetään tässä kohtaa se tauko ja tiivistetään kuitenkin sen verran, että voitaisiin palata vaikka 10-10 linjoille, eli pidetään semmoinen 12 minuuttia. Mutta kiitoksia, jatketaan silloin.